Moikka ja tervetuloa uuden Puhutaan pyöräilystä -jakson pariin. Hei, tänään on lakkopäivä ja mä oon luvannut mennä vanhan duunipaikan pikkujouluihin ja tuolla on myös lumikaos. Ja mä ajattelin, että mä voisin tehdä pienen dokumentaation siitä, että miten tämmöisenä lumikaospäivänä pystyy matkustamaan Lauttasaaresta Hakaniemeen pyörällä, koska julkista liikennettä tosiaan ei ole tarjolla, ja katsoa vähän, että miten kauan siihen menee. Mä voisin ottaa vertailuna sen, että mä katsoin reittioppaasta, että mikä olisi nopein reitti Hakaniemeen, jos mentäisi reittioppaan mukaan julkisella liikenteellä, mitä on jäljellä, eli noin runkolinjat. Mun pitäisi ottaa täältä kävellä ensin tuonne Hanasaareen, melkein kilsan päähän. Sitten ottaa sieltä länsiväylää pitkin Kamppiin, Kampista kävellä rautatieasemalle ja rautatieasemalta ottaa lentokenttäbussi tuonne Hakaniemeen. Ja mä katsoin, että siihen menisi 52 minuuttia. Ja mä ajattelin, että mä voisin ajastaa, että kauan mulla menee siitä, että mä lähtisin sen sijaan täältä kotiovesta ja polkisin sinne. Että 52 minuuttia versus lumikaauksessa rämpiminen. Ja mä ajattelin, että lopussa mä voisin antaa myöskin raportti siitä, että mikä on hien tilanne. Että kuinka paljon tää tukka ja kuinka paljon vaatteet on hiessä siinä vaiheessa, kun mies on päässyt paikalle. Koitan polkea silleen järkevää vauhtia. En mitenkään hirveästi rynkytellä, mutta katsoa, että mikä on sitten se lopputulos tähän nykytilanteeseen verrattuna. Mutta hypätkäähän kyytiin ja tehdään tämmöinen sosiaalinen testi ja katsotaan, että miltä mies näyttää ja kuinka paljon nopeammin kulkee pyörällä kuin tuolla vajaalla joukkoliikenteellä, mikä on tällä hetkellä tarjolla. Vaatetuksesta voisin sen verran sanoa, että mulla on ihan tämmöiset kahisevat tekniset housut, mulla on vaelluskengät, mulla on täällä tämmönen villapaita, sit mulla on tämmönen kevyt tuntuva takki, sit mä otan jotkut hanskat, sit tämmösen Gore-Tex-lakin ja kypärän ja niillä mennään. Mut näillä olisi tarkoitus sillä tavalla, että ei tulisi liian kuuma ajaessa ja on jotkut kohtuu fiksut vaatteet, kun menee sinne pikkujouluihinkin sitten myös. Sen verran myös, että mä olin äsken autolla edestakaisin kyydissä, kun mentiin Lauttasaaresta tuonne Ruskeasuolle ja takaisin, ja tai sinne pikku huopa lähti Ruskeasuo paikkeelle, ja siellä oli sen verran kans kaistat täynnä, että voin sanoa, että vaikka mulla itsellä ei ole nyt autoa käytössä, niin voin varmaksi sanoa, että pyörä on myöskin nopeampi liikkumistapa kuin oma auto tällä hetkellä. Sitten tosiaan täällä on toi Nightcore VR 35 lamppu edessä ja sitten tää Lumanaitin takalamppu. Ketjut on vahattu ja 44 milliset kumit, joista on otettu pahimmat kovat ilmat pois, koska ollaan lumelle lähdössä, niin näille pitäisi kyllä pärjätä sitten, kun lähdetään tuonne lumikaaukseen ajelemaan. Siellä ei tosiaan kauheasti pyöräteitä tänään aurattu, niin tätäkin pitää miettiä, kun tuonne lähtee ajamaan. No niin, Lauttasaari menty läpi ja voin sanoa, että oli kyllä aikamoista perunapeltoa noi pyörätiet tänne Lauttasaaren sillalle asti. Mut sit kun päästiin tähän sillalle, niin upeeta harjasolattua baanaa. Ja no joo, autoliikennekään nyt ei ole ollut mitenkään erityisen ruuhkasta tähän asti. Mut nythän me vasta päästään sinne, missä ne oikeet vaikeudet alkaa sitten. Ja kyllä nyt mä vähän pohdin päässäni, että mikä on fiksuin tapa mennä tästä kallioon. Mä saatan mennä baanan läpi ja Kaisaniemen puisto. Se on varmaan nopein tästä suunnasta. Eiköhän lähdetä ajaa. Tässä ainakin kun kuljetaan tänne Ruoholahteen päin, niin täällä tää liikenne on kyllä aivan huolella tukossa. Täällä on joka kaista aivan gridlockissa.
Ja homma jatkuu tonne ylemmäs länsiväylän puolelle ja tässä pääsee pyörällä aika kivasti painamaan huolettomasti vastavirtaa. Hyvä minä. Sitten mites sujuu? Pyörätielle ryhmittyminen. Ihan kohtuu hyvin tossakin pääsi. No niin, nyt mä oon päässyt Ruoholahdesta tänne baanalle. Ja sen verran mä oon autoa tässä Helsingissä ajanut, että mä voin sanoa, että just nyt tässä baanaa ajaessa niin säästän 15-20 minuuttia siitä ruuhkasta, mikä tuolla on tällä hetkellä mun yläpuolella. Tossa menee aivan täysin seisaillaan oleva autoletka molempiin suuntiin, joka suuntaan, ja porukka ajaa ihan miten sattuu. Ryhmittyy tietenkin pyörien eteen, mikä on ihan normaalia tämmöisessä ruuhkassa ja poikkeustilanteessa. Mut ylipäätään autot ei vaan liiku mihinkään, kaikki on ihan tukossa. Niin tässä vaiheessa tosiaan lyhyellä matkalla 15-20 minuuttia tulee säästöä sillä, että vetelee pyörällä täältä pyöräväyliä pitkin. Tässä näkee tää keskuskatu, kaivokatu, mitä tässä on, niin täälläkin aivan kaikki liikenne sekaisin. Taksi, jono on aivan tyhjä, sitä ei ole missään. Ja täällä seisoo, tää on aika vaikean näköistä. Ja täällä näyttää Hakaniemi. Aivan loputtomat jonot tonne. Kaikki liittymät on tukossa. Mut joo, nyt mä oon täällä Hakaniemessä. Vanhan duunipaikan toimisto on tässä aika lailla mun edessä. Mä en ollut munapää, mä en pyöräily yksisuuntaista tässä pitkällä sillalla väärään suuntaan, koska mä en vaan ole semmonen tyyppi. Mutta ihan vaan niinku, vaikka mä talutin tän viimeisen pätkän, mä oon 25 minuutissa tullut Lauttasaaren läntisimmästä kohdasta Hakaniemeen. Mulla ei oo tippaakaan hikeä missään. Ja mä en polkenut missään vaiheessa kovaa. Välillä oli semmosia kaatumisen mahdollisuuksia, mut muuten niin aivan täysin kunnossa. Mä väitän, että auto olisi ollut 25 niin saa hitaampi. Julkinen liikenne puoli tuntia hitaampi. Ja mulla on ihan hyvä fiilis. Mulla on vaatteet kuivat, vaatteet puhtaat. En joutunut kolariin. Että tämmösenäkin lumikaauspäivänä, niin sika paljon helpompi tulla tänne toimistolle pyöräillä kuin sompailla yksityisautolla tuossa kaiken ruuhkan keskellä. Tällä kertaa, ensi kerralla aivan jotain muuta. Laita kanavatilaukseen ja pidä ketju kireillä. Moikka!